No niin, talven touhuja täällä Toppilassa. 7. päivä. Onko tämä nyt marraskuulta on? Ja Tatjana on siellä kans niin hyvin jo. Siellä talviasemissa on laiturista irti. Ja niin täällä on tämä kresendokin. Tässäkin on meillä tämä saatu tähän jäätymään tämä väli, ettei se jatkaisi enää matkaansa tuo laakongi, kun se jo särki tuon kaiteen mennessä ja meni tuonne sisälle. Mutta sitten täällä kattelen, täällä on tämä ilmeisesti telakkaa sitten tuonne Kellon Kiviniemiä kohti vissi. Katsotaanpa sitä tilannetta tuossa vähän tarkemmin. Eipä se Antoni siitä ulos lähtenyt sen verran, kun laiturista irti, että ne pannee siihen lankut väliin, että se pysyy siinä vähän ulukona. No niin, hyvä, niin se pysyy tämä jääpeite kutakuinkin tässä ehyenä. Jos se nyt pysyy, sehän voi kyllä siitä lähtien jäätkin vielä monenkin kertaa, mutta nyt siinä on, no siinä on yksi raido. Hän tekee, kun se vesi aina laskee ja nousee. No niin, ollaan täällä. Tämmönen on tämä jäätikkötilanne nyt Toppila. Jäätikkötilanne today Toppila Harburi. Täällä on nämähän nyt on siinä kutakuinkin aivan asemissaan nämä Kresendo ja Tatjana. Mutta Mikon vene on siellä, mutta se siitä, jospa se siitä jotenkin saa tuonne ylös nostaa. No tämmöstä täällä Toppilassa.